best of times, it was the worst of times. Leading his horde of barbarians, the Antichrist aims to spread his darkness through the world. It was the season of darkness. It was the spring of hope. It was the winter of despair. United we shall stand! Let's kill them all! And afterwards we shall meet in the great city of Valhalla, where we will have the greatest party of all time, where we will have... Sen verran poikki hei, että Pekka, kato kun sun täytyy ääntää se englanti hyvin. Siis täytyy eläytyä siellä ja sit nimenomaan se ääntäminen pitää olla hyvä, koska tämä vaikuttaa naurettavalta, jos... Tähän mä se Pekka. Jenni! No? Kuka tää on? Hän on Jyrki. Mut siis meidän pitää olla tänään joku, joka puhuu hyvää englantia ja... Ei, sä halusit Suomen parhaan rallienglannitaitaja. Ei, se on huomenna, se on se mainostuotanto. Ei, me tehtiin eilen tää lista, että sä haluat se huomenna. Niin, no mä luulin, että säkin vittu ymmärtäisit jotain. Jos me tehdään joku Kalevala juttu, niin tässä pitää kai sä nyt itse osaat ajatella. Niin, no mä luulin, että sä ymmärtäisit. Vittu, mä sanoin sun listaa, että kuinka monta kertaa mä sanoin sulle? Sä sait toivoa vielä. Se Pekka tulee vasta huomenna. Jos tää Pekka, mikä sun nimi oli? Jyrki. Niin, hän on Jyrki, niin. Kuka sit huomenna on? Pekka. Mut eikö se on Jyrki huomenna kun... Ei, hänellä on maksettu jo tästä päivästä. Ymmärrä. Tänään hyvä englanti. It was the age of wisdom. It was the age of foolishness. It was the epoch of belief. It was the epoch of incredulity. United we shall stand! Let's kill them all! Who are you? I am from Sweden, and I will always stand by your side. And afterwards we shall meet in the great city of Valhalla, where we will have the greatest party of all time. Kukas vittu sä oot? Mä olen ruotsalainen soturiprinsessa. Frey, mikä tää on? Mikä tää on? No tää on ruotsalainen soturiprinsessa, eli mä... No miksi vitus hän on täällä? No siis mä ajattelin sillä että... Me kuvataan hei täällä Kalevalaa. Niin, mutta tässä on vaan miehiä, ei mitään vittu ruotsalaisia. Sen verran maskuliininen juttu nyt. Ei, miksi meillä on täällä jotain suomen ruotsalaisia? Vittu kansallispuvussa. Hei, tässä on yksinkertaisesti kyse siitä. Missä välissä tällaisen nyt hommasit? No eilen. Ei mitä eilen? No mä hommasin, mä oon ohjaaja, mä katon, että meillä on ongelma. Meillä on ongelma ja mä ratkaisin ongelman. Okei, otetaan uudestaan.